sopii, niin minun mielestäni me siirrymme tästä nyt suoraan instanssitilpehööriin. Näyttäkää jotain elonmerkkejä sieltä. Hyvä. Onko meillä ei varmaan introvideo siihen, mutta pyöräyttäkää joku. Saadaan semmonen kiva välijakaja tähän. Instanssitilpehööri tosiaan uusi kompo. Ihan uusi konsepti meillä. Ajatuksena siis, että partypaikkaa koristamaan voit tuoda jonkun hauskan laitteen, rakentaa jonkun mielenkiintoisen rakennelman, koristella konepaikkasi tai sitten itsesi käyttämällä jotain hassua hattua vaikkapa ja sitten ottaa kuvan pienen videon tästä instanssitilpehööristäsi ja osallistua sillä tähän kilpailuun. Entryä on jonkun verran tullut siitä huolimatta, että oli eka kerta. Nyt ruudussa näkyy vaan mustaa. No niin, let's go. No niin, kompo on niin uusi, että siihen ei ollut omaa introa, joten sen sijaan kierrätettiin intro vanhasta komposta, jota ei enää ole olemassa. Joo, kierrätys on hyväksi ympäristölle ja toimii. Mutta, no niin, mennäänkö sitten katsomaan, minkälaista instanssitilpehööriä näille partyille on rakennettu. Ensimmäisenä osoitteistettu LED-verho vai magnetismin höörikerho. Ja kaiketi me näihinkin jotkut nopeat sanaset sallitaan, jos joku haluaa tulla selittämään. Ei tullut, mutta siellähän se kuvasta selviää, mistä on kyse. Kaikki näkevät tuolla katsomon takavasemmalla tai teistä katsoen takaoikealla. Siellä on tuommoinen LED-verho, jossa on koko viikonlopun pyörinyt kaikenlaista hienoa efektiä. Instanssi-teksti siellä menee. Vähän nauratti ekana päivänä, se tuli peilikuvana siellä, mutta se korjattiin aika nopeasti ilmeisesti. Ei ollut sentään unstanssi. Avesome Effects. Mihin kaikkeen tietokoneet pystyvät? Tajusitteko te, se oli se laiva? Ja toinen instanssitilpehööri. Telttatuijottaja. Persistence of Vision Device by Andy Bohr. Onko Andy Bohr mestoilla sieltä? Joo, mä voin sanoa pari sanaa, koska tosta on liki mahdotonta ottaa kuvaa. Näköjään se kuva ei tonnekaan asti päätynyt, mutta mä pistän sen pyörimään tonne telkkarin viereen. Eli idea on tommonen tötsä. Onko joku käynyt joskus semmoisella festarilla kuin Naamat? Siellä on hirveä telttameri ja olotilat saattaa olla sekaavia, oman teltan löytäminen on vähän vaikea. Tossa teltan tommoseen kupoliin saa tommosen tötsän kiinni ja siinä on se idea, että mistä tahansa suunnasta sä sitä katot, niin se näyttää aina samalta. Pitää hyvin silmällä kaikkia muitakin festarikävijöitä siinä. Ja miten se toimii, niin niinkin yksinkertaisesti, että on tommonen pömpeli, mikä pyörii. Siinä on sentin kokoinen aukko. Ja siellä sisällä on vaan hyvin valaistu tommonen paperille printattu kuva. Ja nyt sitten kun se siinä pyörii ja teidän silmät näkee aina sen sentin kokoisen aukon siitä, niin aivonne ystävällisesti sitten parsivat sen yhtenäiseksi kuvaksi huomattavasti paremmin kuin mitä kamera tässä sen tekee. Ja minulle on myös kerrottu, että tämä toimii laajennetulla mielellä myös jopa vielä paremmin tämä efekti sitten. Ja joo,
semmonen. Helppo rakentaa vaikka itse ja suvittaa. Komponissa Entoryssä niin jostain löytyy blogipostaus. Silloin joskus, kun olimme nuoria, niin kirjoitimme vielä blogiartikkeleita, niin sieltä löytyy jotain pidempää tarinaa. No siinä oli kyllä hieno vekotin. Mitäs muuta? Kolmantena Asuksen Jonne LED-ominaisuudet by Shibo. Se selittää itse itsensä. No, annetaan sen selittää. Ei! Oletko nyt ihan varma, että ei vaadi jotain selitystä kuitenkin? Mä en välttämättä tajunnut. Onko kenelläkään saksia? Hei, yksi käsi nousi. Aika moista. No niin. Ja info kadonneet sakset ovat sitten löytyneet. Mahtavaa ja rikollinenkin on saatu kiinni. Tämähän oli oikeastaan aika neuvokasta. No niin. Skenepoliisi kiittää arvokkaasta työstänne. Mennään seuraavaan. Tämä oli varmasti tosi hämmentävää streamin seuraajille, jotka eivät kuulleet tätä keskustelua. Seuraavana Ritari / Monarch by Mukla. Kaunis kukkanen jossain. No niin, sieltä saapuu. Sain kuulemma laittaa hassun hatun tähän kisaan, niin mä laitoin söpön neoleen tähän kisaan, eli mun tilpehööri on tää. En ole tehnyt itse, mutta voin kertoa, mistä näitä voi ostaa. Kiitos. Kyllä vain, hassu asuste tähänkin kilpailuun kelpaa tai muulla tavalla huomiota herättävä. Tai sitten jos asusteisiin ei ollenkaan herätä huomiota, niin voit entryttää tähän kilpailuun, niin sitten sille saadaan huomiota aikaiseksi. Ja viidentenä Retro-ristipisto by Mummu Zeggo. Ja sieltä Mummu saapuu kertomaan. Joo, tosiaan mummu ei saapunut kertomaan, mummu saa pysyä haudassa, ikävä kyllä, mutta minä toin tämän mummun tekemän aidon retroristipiston, eli tässä on tämmöinen, tämä näyttää, että minkä kokoinen se on oikeasti. Niin toin tämmöistä kotoisaa mummolatunnelmaa tänne. Tämä on siis oikeasti Korniksin edesmenneen mummon, Seija mummon tekemä kaunis ristipistotyö, joka on ensin ollut Korniksilla omassa lapsuuden kodissaan ja sitten kun hän ei enää sitä tarvinnut, niin minä otin se omalle yöpöydälle ja nyt se on mukana Instanssissa, koska tässä on tämmönen ihana retro-monitori ja hiiri ja sieltä voi bongata toisenkin hiiren. Ja minä huomasin sen toisen hiiren ehkä eilen. On tää mulla ehtinyt hetken olla siinä yöpöydällä. Yeah. Mutta siis olen pikselitaiteen ystävä, joten minusta tää oli tosi kiva tuoda tänne retronurkan lähistölle hengaamaan. Niin tää on mun konepaikalla tuota Hacklabin 3D-printeriä vastapäätä, jos haluaa käydä katsomassa lähemmin. Ei muuta. Kiitos. Kiitos Zeggo ja Mummu. Se oli todellakin hieno. Ristipistothan on vähän semmoista analogista pikselitaidetta. 6. Karvalierinen Kekkerihattunen by Retkikunta. Ja sieltähän Retkikunta näköjään saapuu.
Ihan miten haluat. Toistetaanko vaan se video, minkä sä oot laittanut, saat puhua päälle tai olla puhumatta päälle, jos haluat. Siitä pitäisi tulla ääntä ilmeisesti. Hatun tiimarista viimeistään toissa vuosikymmenellä. Ja sitten laitoin siihen valot ja ohjelmaloit sinne välkkymään. Se lähtee käyntiin napista tolleen. Tässä on myös himmeempi moodi. Ja pään saa valkoiseksi lyhtypylväksikin näin. Ja sitä voi säätää, ettei vastaan tuletettu turpaa. Tätä ei vielä voi ohjelmoida suoraan napeista, mutta ehkä jonain päivänä kielen ottaisin malliin Ibnitsistä. Tää pitäisi kuulemma kammata, mutta en mä viitti tehdä sellaista hiuksilleni. Joo, se. Moi. Video sai olla 60 sekuntia, mutta kuinka pitkä tämä saa olla? Mä tosiaan ajattelin, että tähän on siistiä tehdä joku Brainfuck-tulkki tai joku vastaava. Kun siinä ei kauhean monta eri instruktioa, niin pystyisi niin näppäilemään muutamalla napilla, että miten tämä pyörii, kun tuossa on naru ja sitten jokainen ledi on eri värinen, niin sitten jos ohjaa vaikka niin sijan ja valon perusteella, ei ajan perusteella. Niin. No niin, saatiin sieltä se hassu hattu, joka tilattiin. Ja sitten meillä on seuraavana Lolbertin tarina by Infon käsityöihmiset. Ja käsityöihmiset saapuvat infotiskiltä lavalle. Hei, meillä on tämmöinen ekaa kertaa instansseilla oleva olento. Hänen nimensä on Lolbert. Muun muassa. Hänellä on tosi monta nimeä. Tässä taustalla näette hänestä lisää kuvia. Henkilöstön ja Lolbertin ensikohtaaminen tapahtui 1.2.2026. Virallisesti Lolbert liittyi instanssin orgiin 5.2.2026. Jos Aavelta löytyy meidän lisää kuvia, niin nyt oli screenshotti ryhmächatista, jos siellä oli sellainen. Siinä. Lolbert oli siis Minimanissa siellä hyllyssä erittäin yksinäisen näköisenä istumassa. Ja jos joku on ikinä miettinyt tai ajatellut, että onko se instanssilla jotain väriteemaa, no sillä on täällä paljon sinisiä asioita. Ja sitten, kukaan ei ole varmaan koskaan kuullut, mutta sille ravut on myös ihan hauska juttu niiden leipien lisäksi. Niin sitten mä näin tämän Lolbertin siellä istumassa ja sitten mä laitoin tämän edessäni näkyvän viestin sinne. Ja sitten meni 3 päivää myöhemmin. Se ostettiin. Lolbertin lajitoverit jätettiin vielä hyllyyn. Ja Mikro sanoi, että sitä pitäisi instanssi tuunata. Niin sitten se tuunaus jätettiin tänne tapahtumaan. Ja sitä tuunattiin. Joo. Oliko sulla niistä jotain selostusta? No siis Lolbert hän aloitti Buildissä. Sitten hän sai jossain vaiheessa hauskan hatun. Yeah. Ensin oli kyllä leipä, kuulin tässä. Saaristolaisleipä. Leivänteosta on kuva. Joo. Siinä valmistuu saaristolaisleipä. Tuossa infossa ollessa seisoskelin ja valmistettiin Lolbertille leipä, niin kuin asiaan kuuluu. Sillä on pieni leipä täällä kädessä. Sitten sai ylennyksen järjestyksen valvojaksi. Ja sitten mä ajattelin, että tärkeää olisi ravulla olla ensirapulaukku, jonka mä virkkasin
ja sieltä löytyy laastareita. Jos joku tarvii laastareita, niin Lolbertilta voi pyytää. Ja Lolbertin muita nimiä ovat tällä hetkellä myös Perkulle Hapu ja Rabubu. Sitten sillä on vielä hieno hattu, se oli vielä siinä. Ja sitten se on vielä Jyväskylän EU-urheiluseuran kunniajäsen. Käsityöt ovat hauskoja ja ravut ovat hauskoja. Tämä toteamus oli siitä hauska, että no joo, ei mennä siihen. Joo, seuraavana Cloud Droplets by Mea. Ja Mea saapuu kertomaan. Joo, kuvan voi laittaa näkyviin. Joo, moi. Mä tulin tänne eilen aika myöhään, niin nämä ei ole nyt sillä lailla ollut vielä käytössä, mutta tänään toivottavasti sitten illalla jaksan vielä, kun on kunnon reivit, niin sitten on ledipoit, joita voi sitten pyörittää, ja sitten on glitter crocsit, niin sitten kun on musiikkia ja tanssia, niin sitten nämä voi myös pyöriä. Niin sitten. Yeah. Mutta ehkä sitten illalla enemmän, niin katsotaan nyt ne demot sit kuitenkin tänään ensin. Mutta sit jaksaa. Yes. Jaksaa. Demopartio. Ja siinä kaikki Instanssi-tilpehöörit tältä kertaa. Hienoja tilpehöörejä, erikoisia vimpaimia. Juuri sitähän me tilasimmekin. Sitten vilkaistaas aikataulua. Joo. Tähän väliin voitaisiin ottaa pieni semmonen virkistäytymistauko. Musiikkikompo on aikataulun mukaan, että se alkaisi 18.00. No joo, kyllä se voisi varmaan alkaa silloin. Otetaan tähän semmonen 23 minuutin tauko tällä kertaa, niin kerkeette vähän sen hengähtää ennen kuin tulee jäätävää tykitystä koko musiikkikompon edestä. Kerkeätte kaikki käymään vessassa ja ehkä joku vikkelin kerkeää vähän nappaamaan jotain suuhunsa ja massuunsa ja lämmittelyliikkeet tekemään ennen kuin tarvitsee alkaa musiikkikompon tahdissa reivaamaan.